Ymmärrän, kaikki on huolissaan. Mun mieli alastaa. Hitsi kun ei jaksa vasta viesteihin. On todella ollut haastavaa. Mikä se olikaan. Mulla on ollut levotilaa ja paha olla. Mulla on ollut paha tila. On lukenut viestejä. Ei jaksa lukea viestejä. Mä teen kun jaksan back me. Joskus menee lujaa. On vähän yhtäkkiä. Niin ei lupaa. Kaikki sanoo, että mulla on ollut outoa ruoanmakua ja niin edelleen. Kaikki pitäisi sanoa hyvä huomata. Ei jaksa aina sanoa hyvä huomata. On sulla kohteleessa saa hyvä huomata. Kaikki jos on vasta herännyt. Et silloin jaksa sanoa hyvä huomata. Joo. On ollut vähän aikana todella vaikeaa. Kaverit on ollut huolissaan. Mikä mun syke ja lääke, niin edelleen mun pau. Ei jaksa aina vastata. Ruokaa itselläkään häslikkiä vikaa. Ja aina häiritsee. On tietyllä asukkaa, joka häiritsee. Asukkaat ihmisille ja vinssiä. Ruokaa elämä on ylä ja alamäki on todellakin. Ruokaa ei jaksa aina olla ilotuilla. Vittu ei jaksa aina olla pöydässä. Se on ollut aika tosi hankalaa. Mä ymmärrän, että kaveri yrittää peristää mun päivää. Ei jaksa vastata koko ajan viesteihin. Joo, ymmärrän. Mitä pointti on, kaveri on huolissaan mun viesteistä ja kaikkia, että mikä laulastaa hätänä. Joo, okei. En nyt vasta vaan on faksa fiilis. Nyt ei jaksa vaan. Mulla on levoton kausi. Okei, mulla on levoton kausi. Oikein kausi näillä mennään. Ja silloin jos ei kyy, silloin ei jaksa vasta viesteihin. Luulen, että aina helppoa. Ei todellakaan, ei ole helppoa. Nyt oikeesti friendit easy.